Eli kaikki ne, jotka olivat tuolla syyskauden avajaisissa, kiitoksia, oli mahtava meininki ja niin poispäin, Raajasalossa. Sitten nyt kun tämä video on ilmestynyt, niin mun lähtee kodisyyskys täyteen vauhtiin, eli nyt todennäköisemmin epäilen, että ennen maailmankäytä minua ei näy Facebookissa, muuten kuin että mä käyn kännykällä siellä. Jos haluatte kommentoida, kirjoittaa mulle jotain tai kysyä, kirjoittakaa mun seinälle tai vieskillä, yksityisellä. Ja pystyn lukemaan ne mun kännykällä. Mut mikä tähän chattiin mä pystyn lukemaan. Eli mä soitan koneen, mä siirrän työpöytäpisteen, mä siirrän kaappeen, mä siirrän sänkyyn, mä siirrän sohvan, mutta ei käy delisen muutoksen mun huusholliini. Ja yritän saada saman siivokoksi tän koko, no, asuntoni. Sitten lauantaina varmaankin menen tonne Espoon mittiin, Two Wheelers, vai mikä se nyt olikaan, eli kaksipyöräisiin, ja en ole varma ehinkö neljäksi. Mutta koska nyt käsin selville, että onko se nyt neljä aikaa, tai mihin aikaan ne kyllä uudestaan, kun ne tekee tämmösen lenkin. Ja mihin aikaan kyllä uudestaan siihen Niskiselle on ABClle. Jos joku voisi käydä kirjoittamassa joko tähän videoon, jossa on jotain aikataulua, että mihin aikaan uudestaan siellä, tai sitten Paveksun kanavan seinälle se juttu. Olisin tyytyväinen. Ja eikä siinä mikään muuka. Video koitan tehdä tän 4 päivän aikana. Eli tänään korostaa ilta, kun mä teenkäkään. Niin katsellaan ja kuunnellaan ja haiskellaan ja maiskellaan ja kaikkea semmoista. Miettikää rauhallinen viikonloppu. Ja maanantaina tai jos saan aikaisemmin tehtyä, niin viimeiskään sunnuntai-illalla mut näkyis taas Facebookissa, YouTubessa ja missä kaikkialla. Okei, näkehän mua keli kaupungilla tässä viikonloppuna. Koko siellä Espoon mikissä. Mun koneella minua ei näy. Niin, ei kai muuta. Hyvää illanjatkot ja hyvät viikonloput näin etukäteen kaikille. Viettäkää rauhallinen semmonen. Olkaa koloroimatta mopoilanne. Tai aukaranne. Tai ylipäätäs millään. Viettäkää turvallista viikonloppua kaikille. Moi.